Joo. Leopardit lähtee liikkeelle. Deutschland über alles. Slava Ukraine. Suomen kansa kiittää Saksan kansaa, kuten Ukraina, avustaan gegen bolsevismus russisse militärterroristen. Eli eduskuntavaaleissa Tampereella Seppo Lehto kiertää vihreän revun kanssa ja kerää valitsijayhdistys Seppo Lehdolle allekirjoituksia ja niin jatketaan hommia. Mennään nyt tästä niin ohimennen tästä talosta ovesta mentiin sisään ja apteekista hakee vähän parasetamolia, kun tässä on läheinen tuttava otti ja veti lojat. Ja veitin sen kello 8 illalla akuuttaa ja yöllä 4.15 hainakuut tästä. Jatketaan hommia ja seuraavaksi Turtolan apteekkiin. Se on moro. Yhteydenotot vapaussoturi@gmail.com. Vaali, eduskuntavaali, etc. asioissa.